tämä kyllä työmaa, saatana. Siinä tuo paska, kun Muumipeikko pikku myy. Auton alle liittyy, aikoo lentää pellolle. Muumikilla lennolle, käy Muumilaaksoon. Pois pakka ja vuoksi on ihan paska. Jääkossa haistakaa vitun ruoksalaiset. Suomi on teitä kaikkia parempi. Ja heter, homo, peter ja rike tykkää videosta ja tilaa kanavaa tai Muumipappa laittaa kiusan teho sekoittimeen. Perkele saatana, jumalauta vitu kakka persen pippeli. Käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat seuratranut vaantaa. Pitäisi toistaa kantaa, koska se on ihan vitullaan. Kaupunki syökää mun paskaa vaantaa. Laiset estoon paras. Pääset mukaan viidakkoon, taikasieni karkeloon. Pa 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 pa. Tarkka käsi ampua! Nipsu, lähtikö sinusta henki? Nipsu kuoli. Joku nuoli penistäni. Kuka se ryökäle oli? Anteeksi, se oli vahinko. Vai sinä se olit? Muumipeikko, minä murhaan sinut. Lapiolla. Ei kai. Ai. Älä aliarvioi poliisia. Mitä tapahtuu? En tiedä. Muumipeikko, anna minun katsoa. Minun vuoroni on ensin. Nyt se näkyy, upeaa. Täytyy katsoa uudestaan. Minä haluan katsoa. En ole nähnyt vielä mitään. Minun jälkeeni. Typerä nainen. Muumipeikko, mitä vittua sinä nyt teet? Hemuli, lähdetään. Lähdetkö sinäkin? Keittiön pöydällä on kakka. Outoa. Minä en ole nähnyt Nipsua ollenkaan. En minäkään. Aha! Maaniva tigerihai! Varo, ettei haisuli ole pannut siiliä. Isä, missä sinä olet? Tyhmä kysymys. Eikö sinulla ole silmiä päässä? Oho, mikä tuo on? Ei ainakaan koskien korva, se on varaa.
näkyy olevan oviaukko. Onkohan siellä ketään? Avaruusoliot eivät siis vallanneet Muumilaaksoa. Muumipappa, hoi! Meri! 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 Se on tullut takaisin. Meri! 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 Meri on tullut takaisin! Tämä on me. Hei muumit. Hei muumit. Täytyy katsoa uudestaan.